kaikille! Nyt me jatketaan taas. Jo tuli pieni näyttökatkaisu ja Sakke nyt pois siitä pepistä. Pysyt siinä! Tai mä istun sun pehva päälle. No niin. Niin siis se meidän eka kuvaus meni vähän pilalle. Niin kuin mun äiti soitti mulle, mun piti vastata. Se vähän epäonnistui sen. En mä vielä päätä. Mä päivitän vasta sitten, kun tää video tehty. Mitä sä teet? Mä pelaan sitten tän videon jälkeen, että jos haluatte nähdä jotain. Niin mä ehkä kuvaan. Niin. Siis niinku ehkä. Ehkä. Ei se kuitenkaan kuva. Ei sitä voi tehdä, kyllä mä saan. Mä haluaisin survivali suoraan. Ok, no niin, otetaan nää. Joo, mulla on jo armonit päällä. Blää, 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 blää. Terveys. Voima. Missä täällä on? Miksi sulla pitää olla 1 000 000 arkkua? No, kamaat, sä saa sinne vaikka. Peräis, tosta saadaan vähän keksejä. Nam nam, keksi. Pois, pois, pois. Ja sitten. Ja aloitetaan zombeilla. Eli tää on tämmönen. Siis. Tää on tämmönen mun PvP, jos mä PvPtän vaikka täällä. Vähän näitä limoja ja kaikkea tämmöstä. Jumalat ovat tulleet. Hei, mitä siellä siinä? Pois! Noniin, siis. Nyt me aloitetaan. Eikä näistä tuli pikkusompi. Mä tarvin mun miekan. Let's PvP! Au! Tää on aika hirmuista PvPtä. Ja sori jos kamera heiluu. Hei, kyläläiset zombi. Pysykää kauempana! Mä syön keksiä! Näitkö, Peppi? Ei siis vaan perunaa! Näit sä taas? Katso mun inventory. Niin. Ja mä näin. Oh yeah! Ratanko! Woohoo! Minä olen siis hieman huono pitämään kameraa paikoilla. Kaikki on sen huonoja. Anna mulle mun piru. Njam, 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 njam. Mä en oikeesti tiedä, miksi mä liikutan kameraa koko ajan. Mä kuvan tällä hienosti alakulmasta. Ja sit jatka. Entäs yläkulma? No yläkulma on sukka. Okei, on tää alakulma. Vaikea Saken nenä! Saku! Sakke pirskatti! Hei! Kun jumala mikä PvP äsken tuli, hirveen ryssä joku. Siellä oli just pieni zombi. Ei oo. Oli. Mä tapoin. Niin, mutta siellä oli. Mä tuun kuulemaan. Hei, mä unoin pari juttua. Liha. Mutta käy hapissa. Golden apple. Vähän golden applea laitan noita zombeja. Ei mulla oo enää sun. Mä laitan jotain. Ai niin, mulla oli niitä miljoonia. Tää on hirveen ärsyttävää, kun on miljoonia. Täältä. Sitten laitetaan vaikka tommonen. Sitten nää kaikki voi pistää. Mitä noi vihreät on? Nää. Ei ne. Vaan ne toiset, mitkä on siellä arkussa. Mikä vihreä? Miksi sä noi laitat? Se kuuluu mun perään.
ja se on vikabossi. No. Hei, onks se... Selfie. Let me first take a selfie. Ohkos. Ai jos sä lyöt niinku yhtä, niin kaikki tulee. Joo, just niin. Okei, joo, mä en ikinä lyönyt noita. Kannattaa. Se ainakin Hornissa kannattaa lyödä näitä. Kui? Koska sit, jos sä näet tommosen hirveän porukan näitä, niin sit ne kaikki lyö. Sakke! 3 nappia! Etkä nyt tunne sitä Ottaa enää. maksa ne kultahiput. Kultaharkku. Kerätään kaikki samat. Joskin ous. Tää on kohta 10 minä pitkä. Ihan sama. Että äkkiä. Nää. Ja sit tulee vikabossi. Ja se on silloin, että päivätettä toisen vastaan. Nyt sä vaan meet Hyvä! Yes! Lopetaan sitten toisen vastaan. Lopettakaa nyt näitten heittely! Nyt sä vaan niitten oleellisen tappelee toisia vastaan. Teppi sitten kestää paljon pidempään. Run! Kulta. Äkkiä. Shit. Mä sanoin jo jotain tuosta potionin heittämisestä. Hyvä bobita tonne. Mitä noista sydämistä on hyötyä noista, mitkä... Ai näistä, mitkä lisääntyy 2 tonnia. Ei, Mistä? vaan noista, mitkä vähän... Mitkä niin, nyt ne on punaiset. Ei, kun ne on heitti myrkkypotin. Sait sellaisen taas. Ihan hirveä paljon kamaa. Vitsin tyhmä päivitys. Kostaan. Hei, sä et sit päivitä sitä ennen kuin mä saan pelata. Ai en. Et. No, ok. Tuleeko paina X, kun se tulee? Vaan. Ympyrä. Okei. Sit se ei hyväksy sitä. Vaan mitä? No, Tosta myrkkypotionista ei ole mitään hyötyä. onhan. Sä et menetä elämies siinä. Niin, mulla on yksi hauska juttu. Kato, kun mulla on täällä. Suojaus, ja suojaus. Sen takia se kuuluu. Tän jälkeen tulee vielä yksi stäkillinen, ei näitä vaan yhtä toisia, koska näitä tappamisen kestää hirveä paljon ja toisia semmoisia helppoa. Sitten tulee vikabossi ja nyt se triisiksi nouskopjuuska. Näitkö Peppi kun lähellä? Joo. Mulle riittää. Mä vihaan sun muuta. Oho. Tulee vielä tällaisia. Peppi, yritä arvata mitä nää on. Mä tiedän. No, ääriittely. Nää tekee ihan hullun paljon damagea. Eli Peppi, muistatko se yhden videon, missä mä... Onks nyt sit seuraava vikabossi? Joo, sit tulee vielä yksi, joka ei oo semmonen vihollinen. Se ei tee sulle mitään. Okei. Mut se vikabossi on sit aika vaikea. Ja Niko saattaa ehkä tietää tän. Arvaa mitä? No? Mä oon tosi hyvä kuvaama. Mä kuvasin ehkä tälleen. Ihan naista. Jos on silleen, että se näkyy vähän siitä. Jos mä en osaa kuvata tällä pärillä, niin kuin... No näin! Nyt se tulee! Tän bossin nimi on Vartija. Tää löytyy veden alaisista beisseistä. Ja se on tän.
PvP. Kuolee jo. Olipa vaikea bossi. Tuo on ihan sika helppo. No oota, kun sulla on ilman armoreja. Eikö sulla ole mitään parempaa? Hei, lima. Moi lima. Kattokaa pinkkiä. Köpin lempiväri. Eikä oo. Ja se sininen on mun lempiväri. No Se niin, sininen on paras väri. nyt tulee niitä, joita ei edes tarvitse tappaa. Laittakaa kommentteihin, kumpi on teidän mielestä parempi väri. Musta vai sininen? Siis Pinkki vai sininen? Eli niinku tumma sininen tai sitten sellainen Noniin, tumma pinkki. nyt näette. Ja kaikki tietävät nämä. Ei oikeesti, ne on niin ärsyttäviä. Speedy party! Oikeastaan kohta 15 minä. No ota loppuun. Voisi tässä nopeuttaa. Sinun pitää vielä ottaa. Ja sitten sinut. Nyt vain. Älä tapaa, kun ne kuolee itsestä. Paitsi, että ne ei kuole. Paitsi, että tuo kuolee. Itkekäämmäs kuin edelleen. Tämä ihana hetki ja kaikki kuulivat sodassa. Nyt tunnet kaikki vaan tonne, mitä mahdollista. Niin, sulla on outo tyyppi. Toivottavasti tykkäsitte tästä Kattokaa, videosta. mikä tyyppi. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja laittakaa please siitä tykkäysnapista tähän videoon ja Sakei! nähdään ehkä seuraavassa. Mitä? Peppi.